No niin, nyt tuossa savuketehtissä Death-merkkistä tupakkaa sain ystävältäni Japanista. Ja uskaltaako tätä polttaa, jos vaikka kuolee? Avataan. Se on ainakin nätisti. Joo, tosiaan askista vielä, että tässä on nähtävästi haitta-arvoja. Tervaa 10 mg ja nikotiinia 0,8 ainakin vaan lukee tässä, mutta kun ei saa mitään selvää. Eli yhtä vahvaa kuin punasta. Hieno aski on. Jaa. Pull. No, vedetäs. Pull. Jaa. Elikkä tonnullasia haistetaan. Punaastahan se on. Hyvälle tuoksu. Taas sieltä yksi. Ja niissä on toi pääkallo. Samanlainen kuvio kuin tossa. Joo. Paitsi et hirveän kova tää filtteri. Saa nähdä tuleeko hyvät savut. Testataan. Perkele, kun ei syty. Vähän huonosti syttymät. Vittu imetä. No niin. Saa imeä aika vahvasti, että täältä tulee jotain. Ei maistu ihan punaiselle. Tää on laimeita. Ja tulee tämmönen aika tunkkanen maku suuhun. Mut joo. Se onkin kuolemaa. No ehkä 3/5 voisi olla tälle. Voisi olla vähän vahvempaa. Joo. Mutta näihin mustiin tunnelmiin